Terve! Lähdetäänpä viemään Kaurille vähän lisää ruokaa tässä ja samalla testataan mikrofoni tuuliominaisuuksia, että kuuluuko tästä yhtään mitään. Katsotaan pysyisikö tuo tuossa. Tuuli on kyllä niin kauhea, että eihän täällä pysy ukkokaan kohta pystyssä. Samalla vähän tutustutaan tähän ruokinta-automaattiin, kun tästä on muutamat ollut niin ihmeissään ja kaurin ruokkiminen oma taiteenlajinsa, kun jotkut sanoo, että kun siihen menee niin hirveästi sitä ruokaa, jos niitä rupeaa ruokkimaan. Mutta no saahan sinne. Nehän kyllä syö vaikka rekkakuormallisen, siitä se ei ole kiinni. Mutta tutustutaan vähän tähän keksintöön. Minäpä näppään tuon tuosta irti, jos se lähtisi. Eli tässä on mulla ruokinta-automaatti, joka on sähköisesti automatisoitu. Aurinkopaneeli tekee virran. Tällä hetkellä ei ole kuin 1 ampperitunnin akku käytössä, mutta sinne mahtuu 3 kaiken kaikkiaan. Täältä löytyy sitten elektroniikka, eli siellä on aurinkopaneeliohjainlaitteet, sitten on Wildgamein se on semmoisen Wildgamein ruokinta-automaatin ohjausyksikkö. Sehän on niinku tarkoitettu no jotkut käyttää kyyhkyn ja jotkut villisiä ruokintaa on sitä ja eli tässähän on siis idea se, että tässä on vain säiliö, mihin mahtuu tässä tapauksessa poronrehua. Sitten täällä alla 12 voltin sähkömoottori, missä on semmonen levitin lautanen, niin kuin apulannan levitin konsana ja säiliön pohjassa suppilo, mistä se valuu ruoka siihen lautasen päälle ja sitten kun se lautanen pyörii, niin se jakaa sen sitten 2 puolta näihin kaukaloihin sen ruuan. Ja tässä Wildgamein yksikössä, niin siinä pystyy, se on niin kuin Webaston kello, viikkokello, eli siinä pystyy määrittämään minä viikonpäivänä ja mihin kelloaikaa ja kuinka paljon. Eli tässä tapauksessa kuinka kauan se tuo sähkömoottori pyörii. Ja siinä on sekunti on lyhin aika, minkä se pystyy ruokkimaan ja se sillä sekunnilla, minkä se nyt antaa, niin se antaa mulla semmoisen 0,5 kiloa kerralla. Ja siinä on minimissään 2 ruokinta-aikaa päivässä. Eli se mulla aamulla 6 jakaa sen sekunnin ja sitten iltapäivällä 3 toisen, niin mulla menee niinku kiloa päivässä vain. Ja sitten lisäsin vielä erikseen vaan katkaisijan, millä sen saa otettua kesäksi kokonaan pois. Ja sitten on testinappi, millä minä pystyn manuaalisesti ajamaan ruokaa noihin kaukaloihin. Sitten on tuolla vielä linssi, mistä näkee, että paljonko evästä. Vuoksin kameralaitteetkin tässä oli mulla aikanaan, mutta on ne jo sitten purkanut pois, koska tällä hetkellä valvonta tulee hoidettua melko lailla olohuoneen ikkunasta. Että tämmönen aparaatti on tosiaan. Saadaan täysin sähköiseksi se ruokinta ja saadaan kontrolloitua vähän ruoan menekkiä, että avoimesta säkkiruokinnasta, että tuossa avoimessa säkissä on, niin nehän vetää varmaan 5 kiloa päivässä ruokaa nappaansa, mutta kenenkään talous kestä niitä sitten ruokkia. Tämmönen kone on tämä.